aloitetaan päästä. Nyt mä huomasin, että katse pitäisi enemmän ehkä olla alhaammalla. Tällainen hieno kahden aseen poseeraus. Nyt mä tsekkaan, että noi on varmasti, että näyttää hyvältä noi olkapäät. Ihan tällä vaan. Sitten aletaan tekemään käsiä. Raidin takki. Nyt mä huomasin, että ehkä olkapäät on liian soukat, joten mä vähän lisään tonne mustaa. Sit se saa sellaista jykevyyttä. Laskustukset. Tällaiset simppelit, mitä mä yleensä käytän. Toinen käsi. Ja nyt aletaan funtsimaan noita varjoja ehkä vähän. Tästä tulee aika mustapainotteinen. Eli kasvon varjot. Vähän enää. Raidon varjoissa. Sitten vähän kaulusta tonne. Okei, eli nyt on toi alaruumis. Sitten vielä nämä tärkeimmät, eli tai ehkä ne, mitkä kiinnittää huomiota eniten, eli kahdet tupla-aseet. Sitten käännetään vähän. Aseesta tuli vähän liian pitkä, niin sit mä kadotan sen tonne varjoihin oikeesti, niin se näyttää oikein hyvältä. Sitten toinen, se voisi olla kokonaan varjoissa. Samassa. No. Rystyset. Vähän tekstuuria tohon. Sitten mustaa.
nyt mä huomaan, että tää mun kynäni ei ehkä paras tähän mustaan värittämiseen, koska ei tästä tule niin kaunista tasasta pintaa, mutta ei se. Ehkä tässä pitäisi olla vähän isompi vaan tää kynä, mutta eiköhän me tällä pärjätä. Noin. Nyt on musta pistetty. Sitten voisi vähän käsitellä vielä harmaalla ja valkoisella. Eli ekaksi tämä harmaa. Saadaan vähän tähän kolmiulotteisuutta. Pystyset vielä, koska se on tärkeää, että lukijan huomio kiinnittyy noihin aseisiin. Sitten tausta vielä. Käännetään, niin saadaan. Valkoisella. Tehdään vähän raidiin sadetta. Nenä hukku tuossa tussatessa, joten lisätään se. Sitten heitetään vähän takkiin vielä. Ja vähän kiiltoa aseeseen. Poppaa sieltä sitten lukijalle. Lukija näkee sen heti. Noin.
Se oli siinä.